Terve! Tässä on meillä pieni palautekeskustelu minun käsittelyistä Santerille ja Matiakselle. Ja painonnosto on tosiaan tässä se laji, jota pojat tai miehet ja minäkin olen harrastanut, niin lähdetään sen lajin kautta nyt lähestymään. Ja toki muutenkin tätä minun käsittelyä purkamaan. Lähdetään Matiaksesta liikkeelle. Onko minkälaisia teknisiä muutoksia tai parannuksia tullut treenien luomaan? Teknisiä muutoksia on tullut varsinkin itse nostoihin, eli tempauksia ja työtöön. Olen huomannut, että on tullut paljon muutosta. Lähtöasento on parantunut ja vastaanotot ja muutenkin yleinen se jämäkkyys on tullut paremmaksi. Ja se, että ollaan saatu myös sitä kaulaa ja niska-aluetta vähän auki sillä urheilijan erikoiskäsittelyllä, niin pysyy pää paremmin suorassa nostojen aikana. Ryhti on parantunut muutenkin. Joo. Mitä sanoo Santeri? Tosiaan niin teknisesti on omasta mielestä ollut kohtalaisen hyvä nostaja aina, mutta sen on huomannut, että viimeisen 10 vuoden aikana niin itsessään sitten, kun kehoa ei ole huolettu, ei ole tehty tarpeellisia toimenpiteitä palautumisen suhteen ja näin, niin on lähtenyt kroppa menemään pikkuhiljaa virheellisiin asentoihin. Ja nyt sitten, kun ollaan tässä viimeiset puoli vuotta sitten tehty tiiviimmästi yhteistyötä ja käsitelty ongelma-alueita, niin kuin lantiota ja olkapää-hartiaseutua, niin on huomannut, että se liikkuvuus, mikä on ollut silloin joskus vielä 10 vuotta sitten, niin alkanut pikkuhiljaa palautua ja taipuu sinne asentoihin ja varsinkin kyykkyyn, että se on semmoinen paljon elastisempi ja taipuvaisempi se itse suorite sitten, kun isolla raudalla mennään sinne kyykkyyn. Ja sitten tietenkin konkreettista ihan mitä nyt on viime aikoina ollut, niin pari kuukautta sitten oli Martti Pirkkiön muistokilpailut ja sitten oli vähän auki, että pystyykö sillä nostamaan, kun oli ranne kipeytynyt aika pahasti ja me lähdettiin sitten Jarin kanssa sitä miettimään ja tämän urheilijan erikoiskäsittelyn kautta, että mitä voitaisiin tehdä ja siinä sitten käsiteltiin ihan olkapää, hartiaseutua, myös sit niinku käsivartta ja lähdettiin niinku paljon syvemmältä purkaan sitä ongelmaa ja itse kun aina ajattelin, että se kipu, mihin se heijastuu, että se on just siinä se jumi itsessään, niin sieltä sitten niinku paljastui, että olkapää-alueella oli jumeja sitten ja ei mitään, oikeastaan niinku aika nopeallakin aikataululla, että alle viikossa sitten niin saatiin rannekunto, että pystyi nostamaan kisoissa ja ihan kuitenkin nyt kohtalaiset rauhat sai nostettua, että kivut hävisi sitten siinä ja samanlaista työtä niin kuin pitää siinä jatkaa kuitenkin koko ajan, että niillä liikkeillä, mitä olet se urheilija erikoiskäsittelyn kautta ja muutenkin hieronnan kautta näyttänyt, niin sitten pystyy itse työstämään niitä salilla, niin ei pääsisi samanlaiseen jumiin sitten menemään uudestaan. Joo, eli on konkreettisia venytysohjeita saanut oikeille alueille ja muita lihashuolto. Lihasaktivointia, niin no ei mitään. Just tulee meille, että näitä lihasryhmiä, mitä ei tavallaan edes ajattelekaan, että on olemassakaan, esimerkiksi lava-alueella pakara, seutumuu, niin sinne on haettu sitten semmoisia liikkeitä, millä saisi aktivoitua jo reenissä ja reenin aikana sitten paikkoja, että rauta nousisi vähän vikkelämmin sitten. Joo. Ja Matiakselle ollaan saatu parannettua tuntumaa. Joo. Tuntumaa sinne lantien alueelle. Ja... Joo, ja sitten siihen olet kans itse kiinnittänyt huomiota tuohon just, että olkapäätä on paljon paremmin täällä takana, niin kuin olkapäälisän ryhmissä kuin aikaisemmin. Pikkusen on ollut aikaisemmin olkapäät ees, niin se on vähän hankaloittanut muutenkin elämää ja tekemistä. Nyt sekin on poistunut käytössä kokonaan sekin vaiva. Ja siihen olen saanut itse sulta konkreettisia ohjeita sillä lailla, että
juuri niitä venytysohjeita, mitä pystyy tekemään kotona ja ihan missä vaan. Että ei tarvitse olla aina salilla tai jossakin. Ja leporyhti tai niin ikään perusryhti saatiin sulta aika paljon paremmaksi. Mulla jäi hyvin mieleen, kuvasit sen, että olo on niin kuin olisit vedessä. Se jäi mulle hyvin mieleen. Niin, että on parantunut niin paljon se ryhti, että on keventynyt se tekeminen siellä kävellessä ja liikkuessa ylipäätään. Se hoksaa heti jo, niin jos lähtee vähänkin menemään kyyryyn ja olkapäät eteen, niin sitä osaa itse korjata sitten. Että kyllä siellä on, kun ne oikeat lihakset on aktivoituneena, niin kyllä se ryhtikin sitten pysyy ihan eri lailla paremmin kasassa. Pieniä tekoja siellä on liikkeellä. Niin, kyllä. Ja huomannut sen, että juuri varsinkin kävely ja voi sanoa, että painonostopuolellakin on ryhti parantunut ja pystyy paremmin saamaan lantiota sinne väliin ja kyykyyn näin, niin voi sanoa, että on taloudellisemmin pystyy tekemään niitä. Paljon järkevämmällä tavalla kuin aikaisemmin. Eikä tässä tarkoitetaan sillä, että pystyy niitä kuitenkin, vaikka olla isossa raudossa, niin pystyy siltikin taloudellisesti nostamaan. Ettei mene hajalle paikat ja jää kuitenkin vielä voimaa niihin vielä isompiin rautoihin, mitä yritetään. Okei, hyvä. Kiitoksia. Tuleeko vielä muuta mieleen? No se justi, että pitää antaa sitä aikaa ja kropan tottua hierontaa siihen käsittelyyn, että usko, että varmasti sitten kun mennään pitempi aika, niin se alkaa sitten palkitsemaan. Että joo, tosiaan kerta kuukaudessa ei riitä siihen, että mekin ollaan viikoittain käydään jälkipöydällä hierontaa. Kyselee ja miten on mennyt ja mihin nyt keskityttää tällä lailla. Niinpä, eli on vuorovaikutteista sen reenirytmin kanssa ja sen elämäntilanteen kanssa ja tietenkin sitten ne muut asiat huomioidaan ja sitten, että puhutaan halki vähän muitakin asioita kuin pelkästään urheiluun liittyviä, että siellä tulee se mindset-puoli sitten siihen mukaan kuvioihin, joka on kuitenkin olennainen osa sitä tekemistä siellä salilla ja varsinkin kilpaurheilussa ylipäätään. Tuossa tuli vielä just mieleen se, että pitää osata heittää vähän sitä vanhaa antaista katselmusta romukoppaa, että jumi on voimaa, koska halutaanhan sitä sitten nostouraan tai onko tässä sitten nosteleekin kovia painoja, niin touhuta terveenäkin vielä jotakin, että ei ole kiva sitten, että paikat on ihan säpäleinä, että kannattaa ajatella sinnekin vähän kauemmas sitten näitä käsittelyjä. Joo, kyllä, olen samaa mieltä. Okei, näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan asiaan. Moi! Nyt ei ollut kamera päällä.